Romakokouksen mukaan jäseniä yhdistää halu ylläpitää omaa identiteettiämme yhä globalisoituvassa ja sekoittuvassa maailmassa. Ja sitten Timo Soini määritteli, että Suomi siis oikeastaan kuin maamiesseura. Mitä tästä episodista tuli? Maamiesseura on sivistyksellinen tavoitus ja yritti myös opettaa tekniikoita maanviljelijöille edelleenkin, mutta toiminnassa olevat nyt vielä digitaalisen puolelle. Eli siinä mielessä tämä niin kuin, rasistien maamiesseura opettaa uusia metodeja rasismiin. Onko tämä se niin kuin, johtomuinen ajatusketju vai miten tämä... Suomessa siis lukistaa olevansa rasisti. Niin, nehän erittäin jyrkästi eilen A-talkissa sekä Olli Immonen että Jussi Halla-aho, joka on siis jäsen, kiisti sitä, että ne olisivat rasisteja. Niin, maahanmuuttokriittinen, antaisi mikäli väärää termiä. Eikä antaa uusia metodeja maahanmuuttokriittiseen toimintaan. Niin. Mutta se, mikä on niin melkein liikuttavaa, on se, että he nyt selittää, että nyt, koska tämä on ollut vähän jäissä tämä koko yhdistys, että nyt tulee semmoinen uusi Suomen sisu, ja ne ei ota vastuuta nyt siitä historiasta. Että jos se on ollut vähän ehkä semmoinen kiusallinen ja näin, niin nyt se muuttuu kokonaan. Ja se, että ne raamit, siis ideologiset raamit, nehän ei muutu. Että jos se perustuu siihen, että ollaan muukalaisvastaisia, niin eihän se muutu. Ei sitä tule niin kuin yhtäkkiä Martta-seura, vaan kyllä ne niin kuin raamit ja ne jäsenet niin kuin koostuu siitä samasta ideologiasta. Ja siis mä oon niin kuin todella kyllästynyt siihen uhrirooliin, mihin niin kuin heittäydytään joka kerta, kun kysytään näistä, ja sitten ollaan niin kuin, että meitä nyt vastuuttaa. Suomen pisu. Niin. Siis mulla, kun on ikä vähän enemmän, niin siis Vasemmistoliiton edeltävät organisaatiot 70-luvun alussa teki porvareista tappolistoja. Niin tämähän on aika kesyä touhua siihen verrattuna. Mä oon tehnyt gradua tästä aihepiiristä, mä en kuin tappolistaa, mä sitten Norjassa tehtiin tappolista, että oli mustia liittoja yliopistolla niistä, jolle, niiden opettajista, semmoisia kyllä. Näihin tappolistoihin, että ketä tapetaan vallankumouksen jälkeen. Mua viehätti se, että siinä oli järjestys. Niin kuin missä järjestyksessä, se oli viehättävää siis mun mielestä. Nyt tästä ei päästä tarkistamaan sitä historiallista faktaa, että kuinka se nyt menee niin. Ei politiikan isompia, kommunisteissa, tässä kommunistien lehti tässä muuten tässä nyt antaa signaaleja omalle jäsenistölleen, että pysykää hallituksessa jooko, vaikka tässä onkin tulossa nyt tiukat raamineuvottelut. Eli kansanuutiset tässä halaa hengiltä Kataista, kuin pääsen sitten menekään, mutta tämä on myös mielenkiintoinen signaali kansanuutisten viikkolehden päätoimittajalta. Tämä viittaisi siihen, että hallitus ei sitten olekaan hajoamassa toisin kuin Ylen blogisti tässä alkuviikosta lupasi. Sanna Ukkola kirjoitti, että Katainen on luvannut, että hallituksen järjestää uudet vaalit, jos uudistusta ei saada aikaan. Ja Ukkola perusti väitteensä hallitusta ja Kataista lähellä oleviin lähteisiin. Siellä on... mä en ole ihan varma siitä, koska toinen tarina, mikä mulla on kerrottu sillä tavalla, niin että ammattiyhdistys Siipi on valmistelema Urpilaisen vaihtoa nyt seuraavassa kokouksessa. No niin. Tämä on mahtavia. Nyt tämä on Saksankin blogi. Nyt yritetään saada jälleen uutiskirjassa niin kuin viimekin paljastus. Jänniä on kuvioita. Nyt kiinnostaa, mitkä ovat ne lähteet. Mutta uskotteko teidän arvioon? Pysyykö hallitus kanssa? Vai ikävä kyllä. Luultavasti kyllä, koska siinä on nyt sen verran kunniaa kiinni, että heidän pitää pysyä. Niin monella puolueella, jotka tuolla... Ja mikä on niin kuin vaihtoehto? Keskustapuolue, joo, mutta ketkä muut, jos tämä hallitus hajoaa, niin... Niin, Gallupin mukaan perustus voittaa, ja ne puolueet, jotka eniten tässä varmaan on vaikeuksissa... äänen pihnässä kanssa, niin ne arkkivihoinen on persoon. Mä oikein ymmärrän, millä logiikalla he voivat tässä voittamassa aiheuttamaan hallitukseen. Hyvä, kiitos teille. Viikon päästä taas. Kiitos teille. Tuleeko kurjaa?